juurillakin voi hengittää ja elää. Wikipedia määrittelee ihmisen juurettomuuden henkiseksi irrallisuudeksi. Tunnistan määritelmästä osan. Minun on vaikea sanoa, mistä syvimmiltäni olen kotoisin. Olen laskujeni mukaan asunut 12 paikkakunnalla. Jos mukaan lasketaan muutot niiden sisällä asunnosta toiseen, lista on huomattavasti pidempi. Muutaman viikon kuluttua siihen tulee jälleen yksi paikkakunta lisää. Toivon ja uskon sen olevan muuttolistani viimeisen. Näytteli Antti Holmalla on kysymykseen käytännöllinen ja selkeä vastaus. Ihminen on kotoisin sieltä, missä alapään karvat alkoivat kasvaa. Elämäni aikana tapahtuneet muutot ovat merkineet uudestaan ja uudestaan oman paikkani etsimistä ihmisten joukossa, koulussa työelämässä. Ne ovat murentaneet yhteisöllisyyden kokemustani, repineet ilmaan heiveröisiä juuriani. Lukuisiin muuttoihini liittynee ylisukupolvista traumaa, joka ilmenee ilmavina juurina. Äitini on Karjalan evakko, jolle kokemus muutoksesta ja epävarmuudesta on kirjoitettu syvälle sieluun. Isäni perhe menetti niin ikään kotinsa rajan taakse Kuusamoon. Lähdöt ovat olleet hänellekin osa elon jäämistä. Eritoten pienillä paikkakunnilla elää ihmisiä, jotka kertovat asuneensa aina synnyin kodissaan tai sen läheisyydessä. Moni on löytänyt puolisonsakin kotikulmilta. Olen kokenut kateutta kotiseutuuskollisia kohtaan. Heidän mielenmaisemansa, kielensä ja tapansa kumpuavat alueen rehevästä kulttuurista. Nämä ihmiset tietävät, missä heidän ja heidän sukunsa juuret ovat. Juurettomuus henkisenä irrallisuutena ei ole koko totuus. Muutos voi parhaimmillaan merkitä itseymmärryksen syvenemistä, kun vaivalla rakennetut tukirakenteet katoavat ympäriltä. Se voi lisätä yksilön suhteellisuuden tajua. Naapurin turmiollisuus onkin vain yksi tapa kokea maailmaa, eikä iso iso isän serkun ilmeisen vääränlaisen huomautuksen tarvikkaan enää vaikuttaa omaan asennoitumiseen tiettyyn sukuun. Irtiottojen kautta lintuperspektiivistä voi olla helpompaa suhteuttaa omaa asemansa maailmankaikkeudessa kaikkeudessa vain pieneksi lenkiksi sukupolvien ketjussa. Haastan itseni luomaan jälleen juureni. Sen alku on uuden ja vieraan ihmettelyssä. Sitä voi harjoittaa syvästi maajuurinenkin.